Digileikkipuisto. Tule oppimaan digitaitoja ja suomen kieltä. Mariamilla ja Aadamilla on kaksi pientä lasta. Heidän täytyy hoitaa paljon perheen asioita internetissä. He osaavat vähän suomea, mutta eivät vielä tiedä, miten kaikki asiat toimivat. Mariamin ystävä Leila sanoo, mennään yhdessä digileikkipuistoon, sieltä saa apua. Mikä se on? Digileikkipuistossa opit, miten voit hoitaa asioita internetissä. Opit esimerkiksi, miten voit ilmoittautua kouluun, miten voit varata ajan lääkäriin ja miten asioit Kelassa tai muissa palveluissa. Siellä opit myös suomea. Lapset saavat tulla mukaan. Opettaja ja ohjaaja auttavat meitä. Opetus ei maksa mitään. Digileikkipuistossa olen oppinut paljon uusia taitoja ja pystyn hoitamaan omia asioita itse. Olen saanut siellä apua ja uusia ystäviä. Tervetuloa Digileikkipuistoon! Ajat ja paikat help.fi/kotoklubikaneli ilmonet.fi/digileikkipuisto